No niin, nyt olisi tilanne semmonen, että pannaan se passi noin ja pannaan se tohon. Tolleen. Ai nyt on se. Ei meillä peli valmistumassa. Reisistoa. Taklauskuja. Miksi tiemme siellä on kympärä? Kolme, kaksi. Eikö mä ollut kolmasessa? Ole. Mennään sujaan. En ollut mitään väliä vittu. Tää on vittu 2-1. Onks nää 2 E ihan on? Mitä nyt tuo? 3-2. En mä edes tiedä vittu. No sit se vittu varmaan meet sinne. Vittu. Mä voin ottaa, mä jätän sinua. Käytä. Niin kasvan nyt. Ei syö sitä vielä.
vittu Petti! Ei oo, ei otetakaan! No vittu sit eivät! Vittu! Aha! Vittu mikä huora oli! Vittu me odotan, mä oon koppiin jo vielä. Pappa kiittää.